Tapasin hänet aurinkoisena päivänä heinäkuun lopulla, ja kaikki kääntyi ylös alaisin. Melkein menetin ajantajun ikkojen vieriessä. En saanut häntä pois mielestäni. Sanoin hänelle, että haluan sellaista suurta rakkautta kuin istuisi keskellä nuotiota. En tiedä miten sinne pääsee, mutta pidät lujasti kiinni tietäen, ettet voi palaa. Kerro vain, kuinka hän menetti jälkensä, koska kaikkea muuta paitsi toisiamme en rehellisesti tiedä. Ja kerro minulle, kuinka mokasimme ajelehtiminen pois toisistamme. En halunnut päästää sinua menemään, koska haluamme eri asioita ja minun on käsiteltävä se, mutta se ei ole helppoa. Joten kerro minulle, kuinka päästää irti, koska todella näytät tietävän, kuinka jatkaa omillasi. Sitä lähtien kun näin hyvän katseen hänen silmiinsä, tiesin vain, että hän vain näki. Hän sanoi haluavansa ottaa hitaasti, mutta en voinut vastustaa sitä, että halusin viedä sen seuraavalle tasolle. Koska haluan sitä suurta rakkautta, kuin seisoisi keskellä nuotiota. En tiedä, miten sinne pääsee, mutta pidät lujasti kiinni tietäen, että voit palaa. Kerro vain, kuinka hän menetti jälkensä, koska kaikkea muuta paitsi toisiamme en rehellisesti tiedä. Ja kerro minulle, kuinka aloitamme uudelleen ajelehtiminen pois toisistamme. En halunnut päästää sinua menemään, koska haluamme eri asioita ja minun on käsiteltävä se, mutta se ei ole helppoa. Joten kerro minulle, miten päästää irti, koska näytät todella tietävän, kuinka jatkaa yksin. Tapasin hänet aurinkoisena päivänä heinäkuun lopulla, ja kaikki on kääntynyt ylös alaisin. Melkein menetin ajantajun viikkojen kuluessa. En saanut häntä pois mielestäni. En saanut häntä pois mielestäni. Kadotin ajantajun, koska kaikkea muuta paitsi toisiamme en rehellisesti tiedä. Ja kerro minulle, miten mokasimme ajelehtiminen pois toisistamme. En halunnut päästää sinua menemään, koska haluamme eri asioita ja minun on tehtävä se, mutta se ei ole helppoa. Joten kerro minulle, miten päästää irti, koska näytät todella tietävän, kuinka jatkaa yksin. Joo, kuinka jatkaa yksin. Joo, joo, joo.